Joo, nyt mä esittelen meidän muut panelistit. Tässä on mun oikealla puolella on Noora Tapio, tamperelainen vasemmistoliiton tuore kaupunginvaltuutettu. Menit keväällä hienosti läpi, onneksi olkoon. Myöskin aktiivinen vasemmistonuori olet. Ja Noora on kampanjoinut muun muassa sateenkaarikansan puolesta, sukupuoli- ja seksuaalivähemmistöjen oikeuksien puolesta. Ja olen ymmärtänyt, että olet myöskin aktiivinen ja myöskin aktiivinen sosiaalisessa mediassa, että sä käyt siellä keskusteluja ahkerasti ja otat kantaa ja perillä aika räväkkäitäkin puheenvuoroja käytät ja varmasti tulee lokaa niskaan niistä, mutta nyt mä haluaisin ehkä tietää, että minkälaisena sosiaalisen median käyttäjänä sä itse pidät ja että kuinka tärkeä kanava tämä sosiaalinen media on sulle itselle ja ylipäätään jos miettii tämmöistä niin poliittista keskustelua. Sosiaalinen media on mulle se ehkä mun poliittisen toiminnan pääkanava. Ja sillä myös todennäköisesti menin vaaleissa läpi ja sain siitä kehuja Aamulehteen myöden, joka oli aika yllättävää. Sosiaalisen median toiminta on aika moninaista. Mä käyn keskusteluja. Lähden toisinaan myös vääntämään rasistien ja fasistien kanssa. En sen takia, että mä ajattelisin, että minä jotenkin monesti voisin muuttaa niiden mieliä. Mutta mä ajattelen, että mun täytyy puolustaa niitä, joihin heidän vihansa kohdistuu ja pyrkii vaikuttaa niihin sivusta kuuntelijoihin. Ja huutelen paljon meemejä. Mä fanitan vasemmistolaista ja feministismeemikulttuuria. Huumori on politiikan tärkeimpiä aseita mun mielestä ja sillä saa käännytettyä massoja varsinkin tehokkaasti. Ja kirjoitan myös ehkä semmoinen kirjoitan semmoista pidempää tekstiä, en kommentoi sellaisia päivänpolttavia kysymyksiä, niin semmoiset feministiset teemat on mulle se keskeisin kysymys, mitä mä sosiaalisessa mediassa esitän. Ja se siis kattaa toki tämän perinteisen naisasian lisäksi myös sitten nämä sukupuoli- ja seksuaalivähemmistöt, rasismiin ja esimerkiksi vammaisiin kohdistuva viha ja tällaisen. Eli se on mulle paljon laajempi kysymys kuin mitä feministi yleensä nähdään. Ja se, mihin mä somessa kiinnitän eniten huomioon, on ihmisten käyttämä kieli. Se, että miten kielellä luodaan maailmoja ja se, että miten me voidaan sellaisilla arkisilla sanavalinnoilla vaikuttaa ihan hirveän paljon siihen, miten jotkut ihmisryhmät nähdään ja millaista yhteiskuntaa tavallaan kielellä luodaan. Kiitos, Noora. Palataan ehkä tuohon. Mua kiinnostaa toi. Itse olen aika huono sosiaalisen median käyttäjä siinä mielessä, että mä en jaksa keskustella enkä kommentoida, koska se ajautuu hyvin usein sellaisiin umpikujiin se keskustelu. Minusta on ihana, että sinä jaksat sitä tavallaan sitä perustyötä siellä tehdä, koska siitä ei välttämättä tosiaan tule aina kiitosta näiden teemojen esillä pitämisestä.